Kiitos. Tosiaan yhteistyötä tehdään Ollin kanssa tässä tietojenkeruuasiassa ja muutenkin valtion tukiasioissa osallistumme muun muassa sinne siihen Brysselin tukipolitiikkaryhmään Ollin kanssa yhdessä. Kuten tässä aiemmin jo tuli esille, tiedon puute on yksi keskeinen syy siihen, miksi valtion tukien aiheuttamiin markkinoiden vääristymiin ei pystytä puuttumaan. Ja jo nykyisinhän WTO:n sääntöjärjestelmä tarjoaa keinoa puuttua epäreiluun kilpailuun esimerkiksi tasoitustullein tai sitten WTO:n riitojen ratkaisun kautta sääntörikkomistapauksissa. Komissio on, kuten tässäkin tilaisuudessa, niin toivonut yhteistyötä ja voimavarojen yhdistämistä tietojen keruussa, ja jäsenvaltiot, me Suomi mukaan lukien, olemme suhtautuneet myönteisesti ja olemme valmiita kantamaan kortemme kekoon. Tärkeää on myös se, että elinkeinoelämä tulee mukaan, saadaan mukaan tähän harjoitukseen. Ja tarkoituksena on kerätä tietoa kauppakumppaneiden valtion tuista yrityksille suunnatulla kyselyllä. Että tämä on sitten yksi väylä tuoda näitä ongelmia esille. Ja mihin tätä tietoa sitten komissio tulee käyttämään? Sitä tarvittaisiin muun muassa tasoitustullitutkintoihin. Tasoitustullithan voidaan ottaa tutkinnan jälkeen käyttöön, jos vientiä on tuettu valtion tuilla. WTO:n riitojen ratkaisussa, niiden tapausten valmistelussa valmistelu helpottuisi, lisätieto auttaisi, ja komissio käyttäisi myös tietoa kauppasopimusneuvotteluissa, niinhän sopimuksiin sisältyy myös valtion tukia koskevia määräyksiä. Ja toki myös sitten WTO:n ohella, myös WTO:ssa ja muilla kansainvälisillä foorumeilla painetta kolmansia maita kohtaan voitaisiin sitten tämän tiedon avulla sitten asettaa. Ja myös komission aloitteissa voitaisiin sitä hyödyntää. Tietoa toimittamalla meille tarjoutuu tilaisuus, mahdollisuus vaikuttaa siihen, miten EU:n työtä valtion tuissa suunnataan, miten ja minkä kauppakumppaneiden tukiohjelmiin puututaan ja millä toimialalla nämä ongelmat ovat päällimmäisinä. Emme tässä vaiheessa lähde rajaamaan, emme halua rajoittua tiettyihin maihin tai tiettyihin sektoreihin, vaan haluamme kerätä tietoa kattavasti. Ja kaikki aineisto, kaikki informaatio on tärkeää, vaikka se olisi hajanaistakin. Emme odota täydellisiä vastauksia tai kattavia kaupan estetapauksia. Ja toivomme, että kynnys tiedon toimittamiseen ja vastaamiseen olisi mahdollisimman matala. Olli jatkaa tästä. Kiitos. Ja mitä tietoa sitten kerätään? Tästä tulikin jo tässä Edin esityksessä kysymys-vastausosiossa lyhyesti. Eli tosiaan korostettaisiin sitä, että mahdollisimman matalana pidetään kynnys, eikä nosteta sitä kunnianhimon tasoa siitä tiedossa liian korkealle. Kohdemaa, toimiala, kuka myöntää tukea, tärkeät perustiedot. Että mitä konkreettisempaa se tieto on, sitä parempi se tietysti on siinä, että komissio pystyy omissa pyrinnöissään kauppapolitiikan keinoin etenemään ja tekemään asioita meille kaikille paremmaksi, mutta tosiaan korostettaisiin sitä, että kaikki tieto on tärkeää. Komissio lopulta aggregoi sen tiedon yhteen ja se tieto, mitä ehkä Suomesta saadaan, mikä Ruotsista saadaan, mikä jostain muista saadaan, niin yhdistettynä sitten ehkä muodostaa sellaisen hyvän kokonaiskuvan, jolla komissio pääsee eteenpäin. Tuen myöntäjä, kuten komissioedustaja totesi, että voi olla keskushallinto, paikallishallinto kaikilta tasoilta kerätty tieto on tärkeää. Tärkeää on myös puolijulkisen valtion kontrolloimat yritykset, pankit, niiden varoista myönnettävä rahoitus. Tällaisia tietoja voidaan tuoda esiin. Missä muodossa tuki on myönnetty? Kuten sanottu, tämä tuki kolmansista maista voi
olla suoran rahaavustuksen ohella hyvin moninaista. Suorat, epäsuora valtion rahoitus, markkinahintaa, alhaisemmat lainat, takaukset, vaikkapa maanvuokrat, pääomitukset. Tilanteet, jossa tuotannon tekijöitä on annettu yrityksen käyttöön alle markkinahinnan. Kaikenlainen taloudellinen etu, kuten Edi totesi, valikoiva etu tietylle yritykselle. Kaikki sellainen tässä kiinnostaa. Ja tarkkuustaso tosiaan, kaikki tieto on arvokasta, mitä tarkempaa sitä parempi, mutta kuten sanottu, niin yhdistettynä kun komistaa EU-tason harjoitus, niin se tieto saadaan sitten palvelemaan kaikkia. Ja tässä tosiaan me ollaan TEMin ja UM:n kanssa yhteistyössä julkaisemassa kysely huhtikuussa tähän asiaan liittyen. Se on sähköinen kysely. Kuten tässä todettiin, niin on yrityksillä mahdollisuus mennä asioimaan suoraan komission kanssa, mutta tietysti me ministeriön edustajina halutaan, että meillä on sellainen tietty riittävä tietoperusta myös siitä, että missä Suomen elinkeinoelämän kipupisteet asiassa on, jotta me voidaan asianmukaisella tavalla edustaa Suomea EU-areenoilla, joten sen takia me halutaan itse myös tästä tehdä oma kysely. Tämä on sähköinen kysely, joka on vastaan niin kuin turvaluokka nelostason järjestelmää, eli siinä mielessä tämä järjestelmä on luotettava, mutta toki meillekin voi tulla papereiden kanssa, tuoda papereita suoraan tai tulla keskustelemaan asioita, eli tapoja toimittaa tietoa on monia. Ja tämä lähiviikkoina tosiaan julkaistaan. Ja tämä saatu tieto meidän päässä sitten kerätään yhteen yhdeksi Suomen aineistoksi ja sitten toimitetaan komissiolle ja kaikki käsittely on tietysti luottamuksellista. Tämä on ihan arkipäivää komissiossa, kuten meilläkin, että tietoja luottamuksellisesti käsitellään. Ja kun komissiolle tieto toimitetaan eteenpäin, niin lähtökohtaisesti me siihen sisällytetään tällainen klausuuli sitten, että me edellytetään, että näitä tietoja, jotka me toimitetaan, ei sitten luovuteta ulkopuoliselle tämän EU:n avoimuusasetuksen nojalla. Näin lyhykäisesti, ja tosiaan haluan korostaa samaa, mitä Mariannekin tässä jo toi esiin, että tämän kyselyn tavoitteena on mennä ikään kuin juhlapuheiden retoriikan taakse, tehdä tästä retoriikasta motoriikkaa, että päästään globaalisti tasaveroisempaan toiminta-asetelmaan. Tässä on nyt tarjolla konkreettinen keino tämän asian edistämiseksi. Ja tieto ei tosiaan asu meissä ministeriöissä, vaan tässä tarvitaan kaikkien yhteistyötä. Ja samaan aikaan huomattava, että tämä on EU-tason harjoitus, kaikki maat tekee tätä, EDI on esittänyt tämän pyynnön kaikille maille. Jos Suomesta ei tähän kontribuoida, niin tietysti muut maat kontribuoivat ja se on hyvä juttu, mutta voi olla, että niiden muiden maiden vastaukset ei tavoita kaikkia Suomen elinkeinoelämän erityispiirteitä, joten sen vuoksikin pidettäisiin tosi arvokkaana, että elinkeinoelämä olisi tässä harjoituksessa mukana. Kiitos. Hyvä, kiitos.